Kymppisytterit alkaa ihan kohta. Ootsä valmiina? Hei, ootsä valmiina? Ootsä valmiina? On hienot valotkin siinä. Tässä on kympille kaikille ilmapallo hahmot. Eikö mahtavan näköinen? Isoset on täyttänyt tämän ilmapalloa. Heliumipallothan nämä on. Eihän meidän perusilmapallo. Ja hetki, oppa sinne. Saa aivan huikea tuohon päätöskuvaa tuohon. Otetaan semmonen reipas kappale. Te voitte tulla tanssi sitten panda. Ympärille. Apua, miten se nuikko? Oho! Pelottaako teitä jo? Tulkaa hei punaisen maton tuolle, kun mä tulen ressun kappoihin, että ei tuohon punaisen maton, nyt tulee kyllä hienoja kuvia. Laitetaan siihen sideboardia. Heilutetaan ilmapalloja, heilutetaan ilmapalloja, otetaan tommosia kolme kulmaa tuolle. Aina kun on vaan, tuohon ei oo leikataan. Mitä hän kertoilee, mitä hän lupailee. Heilutetaan ilmapalloja, aloitetaan. Hassua höpötystä, voitteko olla? Panda täällä ruopeiden kymppisynttäreille. Mahtavan tökön. Hei hei! Selkiä Pandasta. Kyllä kymppisynttäreillä pitää pompulina olla. Kylläpä lähti hienosti. Näettekö? Oho, oho, kaikki tippu alas. No niin. No niin. Nyt ruvetaan kohta jakamaan kympeille tämmönen villakoira. Onko jo jono? Onko nyt kaikki valmiina? Ei, mitä meillä ei, oli? Ei, mitä ruokaa? Mitä ruokaa meillä oli? Meillä on pizza ja meillä on jäätelö. Kyllä on nälkäinen kissa, se täytyy tulla oikein. Kattaa. Mitä siellä? Oi, oi. Oi, että mahtavan näkee. On vähän pizzoja. Joo.